on my person. Mieli syvällä eksyksessä. Thank you.
Se on juomista.
seen in your eyes. You reach for the sky. You try too hard. And you lost control. And you ran on the road with a broken heart. And you reached to ride on the wind. But it's too late to be alone. You chose that road. You don't know where it went wrong. Like a tragic hero cruising across that heartless skyway too long. And all you've got to show is a song. The song will be long. Yeah.
Thank you.
Oh,
sin jag är kärkar. Men jag kanske inte kommer kämpa så har jag inte stått igång på näkar. Har ni hem på pala? Sätta kippa tänne huomio heti aamuksen palaa. Mä olin jokkupala. Nyt se ei sen aika tulee. Thank you.
nopeeta vauhtia. On ihminen jakaantunut kahtia, jos pää vie hullua tahtia. Ja sydän tahtoo rauhoittua, kumman kukaan kädet tekee. Ja kumman kukaan jalat kävelee. Joissa kaikki ei halua olla mukana. Kello tikittää nopeita vauhtia. On ihmiset jakaantuneet kahtia. Jos pää viisastelee ja uhoaa. Ja sydän koittaa välttää tuhoa. Kumpaa silloin itse kuuntelee. Ja mitä kädet jalat tottelee. Kaikki saman auringon alla. Ei ole mitään uutta auringon alla. Kaikki saman auringon alla. Tapahtumassa asioita. Tapahtumassa asioita. Kaikki saman auringon alla. Ei ole mitään uutta auringon alla. Kaikki saman auringon alla. Thank you.
tappaa sitä, asetta jalkaa maahan. Ei oo kovin vaikea muuttua, mutta loittaa, lähteekään. Vaikka sit vähän ujostunut kuitenkin, eikä haittaa mitään jotain vaikka koulutuksen sisään. Seuraavassa elämässä on se koskinen pissaa. Kun on pusikään, vasemman jalan tantaa, ja mä hoen sitä kumantaa. Se on vasemman jalan tantaa.
kantamassa laulu. Laulu, joka soi harmoniassa mättäiltä kaukaisimpiin galakseihin asti. Ja tuohikäärön sylkiessä kipinää on paikkamme hiljaisuuden sylissä taattu. Lävitse luikerteleva valon koherenssi punoo meitä ympäristömme vihreyteen. Vaikuttaa koittaneen aika arkkityyppisten hautajaisten, aika kasvottomien vihkimysten suurteen tulevaan. Vielä valmistellessa kutsuja jo näille muinaisina aikoina kutsutuille suuren runsi. Kohti kaauksen tanssin Shiva nostaa kätensä tätä varten meidät tänne luotiin. Me tulimme kuolemaan taivas alla, erikseen paljaina aukeamaan. Ja juoksevat apinat kiikertoo, joilla kilpaa varmasta paikastaan. Vallatut maat läpi korkeimmat vuoret, perustellen ottajan oikeutta. Yhdistää, oppia, voisi
sinä. Sinä. Mä tulin muistuttaa teitä. Sinä. Onko mitään sinä? Jokaisen silmien takana on minä. Jokainen on vain yksi minä. Missä minä, sinä, minä, missä se on alkanut? Kun kehosi pullahti ulos äidistäsi, kun etuaivolohkosi kehittyi äitisi kohdussa, kun isäsi siittiö pääsi äitisi munasoluun, vai vain pilkkeenä isäsi silmäkulmassa? Milloin se alkoi? Miettikää sitä hetki. Milloin se alkoi? Se alkoi suuresta, ensimmäisestä, valtavasta orgasmista, joka sai kaiken aikaan muotojen maailman, missä me olemme. Kaikki on johtanut tasan tähän hetkeen, jota pohjustaa ikuinen, ehtymätön läsnäolo jatkuvasti koko ajan. Ja se on sun kanssa. Ja nyt me ollaan täällä. Valittu rajallinen kokemus olla ihmisiä, kokea asioita sanojen, tunteiden, hajujen, aistien kautta. Ja me ollaan se valtava, se ikuinen. Ja me ollaan valittu nämä rajat itsellemme, mutta me ei koskaan erottu siitä ikuisesta. Ja se on koko ajan meidän kanssa. Ja silloin, kun meillä on hankalaa, ne on ne tunteet. Se on niin viskeraalista, kuinka me tunnetaan se meidän kehossa. Vituttaa tai surettaa tai suututtaa. Tai on nautintoa ja iloa ja riemua ja rakkautta. Ne määrittää tämän ihmiskokemuksen. Mutta ei, me ei olla ihmisiä. Meillä on vain ihmisiä. Kun sä oot itsessäsi ja sä näet itsesi, sun tunteet, sun ajatukset. Kuka on se, joka katsoo? Kuka on se, joka näkee tämän kaiken? Sä voit taluttaa itsesi kaikkien tunteiden läpi. Kun sä vaan oot itsesi kanssa, sä et tarvi mitään. Ole itsesi kanssa, sä olet koko universumi. Kosminen mainos katko. Te olette kaikki tosi rakkaita ja tärkeitä. Ihan sama, mitä te itse sanotte itselleen, sille ei ole mitään väliä totuuden rinnalla. Te olette kaikki tärkeitä ja rakkaita osa tätä. Mikään ei voi ikinä koskaan erottaa teitä, sua, mua. Sä veli voisit jäädä vähän pitää sitä sun mustaa kovaa asiaa siihen käteen, niin laittakaa elektroniikka piiloon, koska nyt on aika roiskuttaa! Robotessa roiskuu vai mitä? Mitä kekkyminen teillä menee? Plasma Experience lähettelee loppua. Raikuin uploadeen. Toivotetaan lavalle Joakki Nari Velhonen. Antakaa iso käsi Joakki, tule lavalle sieltä. Ja me lähdetään vähän improvisoimaan ja noitumaan. Ottakaa sievät mikrofonit sieltä jostain. Onks ne mitkä? Joo. Kuinka moni on joskus kokenut nää nyt improvisaatio? Taidetta nostaa käden ylös. Okei, laskekaa teille. Ketkä ei ole nähnyt improvisaatiotaidetta, nostakaa käsi ylös.
Okei, okay, sä oot yksi ja sä oot laittomasti täällä, ettei mun ei tarvitse selittää. Kids are not allowed. Ja sanon mennyt myös sen siksi, meillä oli trigger warning syystä. Improvisointi varsinkin tapahtuu tässä hetkessä. Me halutaan luoda turvallisia tiloja, mutta mä haluan myös luoda tiloja, missä mä saan päästää irti. Ja viis välittää, mitä sieltä tulee. Siksi on tiloja, missä lapset on ok, eli voidaan suojella. Mutta mä sanoisin tässä välissä vaan, me pyydettiin etukäteen, että lapset poistuu. Mä en aio hölliin. Aikuiset, viekää tässä vaiheessa lapset pois, jos vielä haluatte. Jos ette, niin oma vastuu. Haluan saada tän alta pois. Jos on ymmärrettä, niin taputtakaa. Ilo asioiden kanssamme. Hyvin tehty bändi. Joo, kyllä. Menee homma linja kuntoon, niin on rakenteet, missä on roiskia. Rakenteet, missä roiskia, just näin. Ja otetaan sinne. Pitäisikö me jättää meidän bändi, Big Bandi Alter Records vai? Sulette rocki homma vai mennäänkö me ihan? Mennään asiaan. Katsotaan jälkeenpäin. Okei, me lähdetään leikkimään nyt. DJ hit the first beat. Me tehdään aluksi leikki, missä me vähän nopeasti tässä leikitellään sanoilla. Katsotaan mitä tulee. Voit sä vaikka aloittaa sieltä, veli, niin mennään tässä niinku rundia. Ota vähän tilaa, tarvii vähän tota mun vanhoille jääkiekko-reisille tilaa. Yeah. No vanhat, mutta vetreät. Joo, katso, te on pahalla. Vielä lisempää. Kuule vaan. Nostetaan lippu salkoon, ruvetaan sanoja tähän nyt sitten latoon. Latomaan sanoja. Kiva, että tuli tänne vähän pistää paloja. Ei oo kilpailuinen reissi. Tuli tänne hoidaan teille vähän spacey, eli sitä tilaa. Ja tätä iltaa ei tuu vitu mikään pilaa. Mikään ei pilaa. Sen takia voin mä sanoa hyvin fiiliksi. Tultiin tänne teidänkaan tilaa. Oh, tää on tää meidän groovi. Joinakaa tähän meidän boogie. Tää boogie on ajaton. Se on ihan vittu taatusti rajaton taas. Rajatonta ja taatonta, ei oo vaaratonta, se on plasmaa! Oo, lantaitoa pasamaan taivaan, se oo, oo, astaan tähän asettimeen. Asettimeen ja kellon vaan pyörii ja täällä me hyödytään. Hyödytän jo kellotaulu, saisko kuulla pikkasen nauruun? Kellotaulu, se oli nauruun. Kattokaa tän kuuman miehen naamatauluun. Oo, oh, nyt katsotaan kaikki itse, vaan pyöree vai onks se liittyy? Liitteen vai pyöreen, kuka sen tietää, mikä on tää pallotila? Pyöreen vai kolmio? Talmio päivä, mulla päällä talmio! Muodoilla ei oo mitään väliä, väliä vaan et on välitön välitys. Välitön välitys, vai niinku välityskirjan väritys, tää on se tilitys. Välityskirja! Asku kellään heittää, mulla on pikkasen hyvä! Joo, sulle ei oo hyvä. Oho, ei me tarvit enää kyyhä mitään. Ei tarvii kyyhä, kun ollaan vaan just miten ollaan vaan, mitä pollaan. Laatikot, boksit ja ympyrät, kaikki menee niinku tälleen synnytän, ei oo raskauskipuja, pussu mä kosken sun pipuja. Olen täällä vaan yhdessä, ihan nyt yhdessä. Yhdessä niin yhtä oltais kaikkeen. Yksin voi kaksi, te kävitte kattomas peitä, teille kävi hyvä plaksi. Yeah, ja teillä ihan vitsi kova drive, koitetaan pitää yllä teille sitä hypeä. Hype ja ikkunoista näkee läpi, okei okay, tässä sitä väriä. Piteli vauvat, lapsia, niitä täällä ihan joka lähtöön. Tossa on joku laulaa, mä sanon puh, mutta tuli haluaa. Jee, katsotaan tätä hattuu, tähän tietenkään mieli vaan tarttuu. Se oli hassu, että mä siihen tartun, ja heitä vittuu. Se lähti vittuu. Ei mene hattu voi tolle koskee, ei. Sydämme koskee. Koskee vain, me kosketaan yhdessä. Ihan sama, tää ollaan kuitenkin yhdessä. Ei, tossa on tää sydämme koskee. Tusta yökyä, kun tulee oksennusta! Ota kiinni, mä ihan sama, kun mä oon sä. No, mitä miten päivä? No, tää oksennusta. Se on niin kuin musta, ei kulta. Mä oon makka ja missä on villi, jottei pakkana tipu tänä killaa. Ei missä siellä voida tulta, ja laitetaan sen jälkeen jalat ja kädet sinne multaan. Kyllä, se ei kulta, se on yhdessä hedelmää, niin musta ja multaa. Musta ja multaa. Yhtä Yeah!
hyvä tietää. Enempää me ei selitellä, meillä on yksi kova biitti vielä, koska aika loppuu suistamon sääkötulla meidän jälkeen. Ootteks te ready, ootteks te ready? Ootteks te ready, ootteks te ready? Hell yeah! Mitä kello on? Se on viittä vaille. Me joudutaan aika teknisesti syystä nyt. Joudutaan kiittää. Mitä me kunnioittaa suistamon sähköä? Hei, antakaa apua nyt vielä Renegade. Ja hyvä ja kiitos, että on järjestetty juhlat, joissa on myös aikakaudelle väliä. Ammattilaiset tulee tämän jälkeen tarjoittelemaan huippukeikan. Meidän tarvitsee niissä onkseet. Bändi soittaa täällä kitaraa, nyt on kolme. Tätäkin mä nostan tähän viisi rauhaa, eli mun sormi. Kaksi, kaksi, missä mun taksi? Nyt on koko heimo. Nyt on koko heimo. Kaikki tultu tänä tänne yhteen. Tunne sama sydämen tykytykseen. Kaikki tultu tänä tänne yhteen. Sama sydämen tykytykseen. Rakkaus vastas jokaiseen kysymykseen, siihen samaan tykytykseen. Rakkaus vastas jokaiseen kysymykseen, se tahti kaikki tänään tänne tultu yhteen. Mä jatkaisin tätä vielä pidempään, mutta kun pitää maita kelloa, mutta saman kautta riittämään, hakeen kiittämään. Tää on ollut prosessi, tää on ollut prosessi. Kiitos koko bändi, kiitos Basma ja Stevensi!
miettii. Jotta se olisi siisti vetää molemmat. Woo!
which we feel nothing more than that those within themselves, contemporary or non-contemporary, would figuratively figure into the folding of our non-understanding and our partial understanding to the networks from which we all draw our source of conflicts from. So, as I say before the last piece, feel not as though it is a sphere we live on, rather an infinite plane which has the illusion of Wow.
Siltä mun pitää millit jauhon suistaa mun sähkö. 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 Ai ai klinikan myyt ja pärehöydä Karjalan kuuluu. Ai ai klinikan myyt. Jossa jotain vanhaa kuolee.
uutta syntyy. Hetken aikaan voidaan tuntea ehkä herkemmin erilaisten maailmojen yhteydet. Se, mikä tässä hetkessä nyt kuolee, on vanha maailma. Ja uusi maailma syntyy. Sitä on odotettu pitkään. Se on ollut tuloillaan. Se oli täysi kuun aikaa. Hyvin voimakkaasti. Nyt se tapahtuu. Mun sydän hakkaa ihan hirveästi. Kiitos, että olette kaikki siinä. Mitä sydämen löytää todistamassa mun kanssa hengittämässä.